Ubuntu on ilmainen tietokoneohjelmisto. Sen voi asentaa myös vanhaan koneeseen. Tämä tietokone on vuodelta 2008. Katsotaan vähän, miltä Ubuntu Mate näyttää. Tämän tietokoneen alkuperäinen Windows-versio ei enää saa päivityksiä. Vistaa ei tueta, joten tilalle kannattaa asentaa uusi helppo ja nopea Ubuntu Mate. Asensinkin sen eilen. Ensin täytyy kirjautua sisään. Salasana esittelykoneelle on Pietari 2. Pietari 2. Perusasiat toimivat suunnilleen samalla tavalla kuin Windows- tai Macintosh-käyttöjärjestelmässä. Ehkä tärkein ero Windowsin on se, että kaikki päivitykset tulevat keskitetysti täältä ohjelmistopäivitysten kautta, niin käyttöjärjestelmän kuin apuohjelmien ja selainten ynnä muiden asetukset. Ylhäällä vasemmalla on sovellukset-valikko, erilaisia apuohjelmia, internet-ohjelmia, toimisto-ohjelmia. Sijainnet-valikossa on käyttäjän omat kansiot ja muistitikut ja muut paikat. Ja täällä on erilaisia asetuksia. Monenlaisia asetuksia voi sitten järjestelmävalikosta muokata. Nyt näyttää olevan päivityksiä sekä selaimeen että sähköpostiohjelmaan että itse käyttöjärjestelmään.